Jukka Jalonen, millaisia ajatuksia herättää olla mukana tämän tyyppisessä tapahtumassa ylipäätään tässä suomalaisessa kulttuurissa? Hieno homma, että yli lajirajojen käydään asioita läpi ja keskustellaan ja opitaan toisilta. Ja mikä sitä hienompaa? Miten paljon sä oot saanut harrastaa tämän tyyppistä tiedonvaihtoa urallasi? No ei hirveästi, mutta ehkä nyt tässä viimeisen pari-kolmen vuoden aikana vähän enemmän, että Riihimäellä asustelee ja siellä on pari tapahtumaa pidetty eri lajien valmentajien kesken ja okei, siellä on pari 30 valmentajaa kerrallaan ollut ja jossain on myös vanhempia paikalla. Ne on hyviä tapahtumia, erittäin antoisia niin esiintyjille kuin kuulijoillekin. Jos sä mietit suomalaista huippu-urheilun kulttuuria, niin miten hyviä tai toisaalta huonoja me ollaan puhumaan ja keskustelemaan? Suomalaisia ei yleensä pidetä tämmöisinä kauhean sosiaalisina tapauksina esimerkiksi kansainvälisesti ottaen, mutta onko tämä pelkkää mielikuvaa vai voitaisiko me romuttaa jo tällainen ajattelu? No ei se varmaan ihan pelkkää mielikuvaa, mutta kyllä me muuttumassa ollaan, niin kuin muuttuva maailman mukana varmaan ja menossa parempaan suuntaan, että varmaan kaikissa lajeissa aletaan pikkuhiljaa ymmärtää se, että ei niin kuin, me pelkästään kaikkea tiedetä ja pitää ottaa virikkeitä ulkomailta ja pitää ottaa virikkeitä muilta lajeilta ja niiden vahvuuksista nimenomaan, että kyllä mä ainakin uskon, että jääkiekko valmennus ja sitä on aika paljon pyritty hyödyntämään nimenomaan yleisurheiluvalmennuksen ja valmentajien avulla ja siitä on erittäin hyviä kokemuksia. Hyvä, tämä oli tässä. Kiitos. Okay, hyvä. Kiitos.